Mä oon Tolvasen Marko ja toimin K-kauppiana täällä K-Market Ilomantsissa. Ja täällä ollaan nyt oltu 4 vuotta. Eli meillä on täällä Ilomantsissa tämmönen reilu 400 neliön K-Marketti, tämmönen nykyajan kyläkauppa. Suurimmat sähkösyöpät täällä meidän kaupassa on nuo kylmälaitteet. Tuotteiden viilennykseen niin menee varmasti päiväsaikaan suuri osa sitä sähköstä, mitä kulutetaan. Meidän yhteistyö Pohjois-Karjalan sähkön kanssa alkoi vuodenvaihteessa. Pyysin heiltä tarjouksen, että laitteletteko sähköhinnat meille tulemaan, että katsotaan, että päästäisikö tekemään yhteistyötä. No, tarjous oli kyllä ihan hyvä, kilpailukykyinen hintojen suhteen, ja sitten kun tämä toimija on paikallinen, niin totta kai se kääntää sitten vaakakuppia sinne paikallisen puolelle. Meillä on sopparina PKS:n Prima. Sieltä kiinnitellään niitä hintoja aina, kun sopivat hinnat napsahtaa pörssiin tulla. Ja ensimmäinen mielikuva näistä hinnan kiinnityksistä oli sellainen, kun katsoin, että sähköposti tuli, niin piti hierasta silmiä, että miten se hinta voi olla noin halpa. Minulle K-kauppiana on tärkeää toimia vastuullisesti, ja sähkön ostamissa on tärkeää, että käytetään mahdollisimman paljon uusiutuvaa energiaa, ja vielä kun löytyy paikallinen vastuullinen toimija, niin sehän on peukku ylös.